Onko meillä tässä Suomen hienoin mökki? Kattokaa näitä maisemia. Tervetuloa tää Hirsihuvilaan. Keittiöstä löytyy kivitasot ja kaikki mahdolliset kodinkoneet, myös lautasten lämmitin. Ja nehän sä pystyt ohjaamaan niinku kunnon älykodissa tabletin kautta. Eikä siinä vielä kaikki. Tsekkaa tää olkkari! Olohuoneessa on 6 metrin korkeus. Ja tiesitkö, että nämä kaikki kalusteet kuuluu myös hintaan? Yläkerrasta löytyy lasten makuuhuoneet. Erittäin mukavilla koko lattia matoilla. Mennäs kattoo mitä alakerrassa on. Heti oikealla meillä on päämakuhuone, joka on varustettu sähkötakalla. Alakerrasta löytyy elokuvahuone. Ja hei, kaikki huoneet ovat äänieristettyjä. Huvilassa on pesuhuone, jonka yhteydessä on kodinhoitotila. No niin, kerratas vielä. 304, 6 makkaria, 2 erillisvessaa, maalämpö, maaviileä, 2 miljoonaa. Ota yhteyttä.